Vakkatori on Vakka-Suomen Sanomalehden ylläpitämä kouluyhteistyöhanke ja sen tavoite on tarjota oppilaille uusi tapa oppia. Vakkatori-hanketta alettiin suunnitella keväällä 2013 edellisen sanomalehtiviikon jälkeen. Aloin miettiä, että miten sanomalehti voi olla koulun ja koululaisten elämässä vähän tiiviimmin mukana kuin pelkästään viikon ajan vuodessa. Toteutukseen päästiin, kun saatiin Arja Kitola mukaan ja hänen kauttaan rahoitusta ministeriöltä. Odotan, että mukana olevien yhteistyökoulujen oppilaat tutustuvat sanomalehteen yhtenä viestinnän kanavana ja toivoisin voivani kasvattaa uuden sukupolven sanomalehden lukijoita. Mä lähdin Vakkatori-hankkeeseen mukaan sen takia, että mä tykkään kirjoittaa ja sit mä oon kiinnostunut toimittajan työstä. Hei, mä oon Melissa Eskarista. Mä lähdin tähän mukaan, koska mä oon tosi innoissani tästä. Mä lähdin tähän mediakerhoittuun sen takia, koska mä tykkään mediasta.